on tarina Sofiasta, joka joutuu seiniin ja niistä ihmisistä, jotka hän siellä kohtaa. Sijoittuu vuoteen 1910 ja on tyylilajiltaan musikaali. Että ollaan tämmöisessä epokissa, mutta sitten taas toisaalta tämä musiikki on aikalaisissa naisartistien lauluja. Ja se onkin kiinnostavaa, että ne puhuu ihan samoista asioista ne biisit, samoista tunteista kuin mitä tämä tarina, joka sijoittuu tuonne 100 vuoden taakse. Tosi jännää, koska mä tunnen Sadun niin vuosien takaa niin työtoverina ja ystävänä, niin tosi kovat odotukset. Ja mä kävin katsomassa tuon Kakolan, josta mä pidin kovasti. Musta oli oikein hienoa ja musta on erittäin hienoa, että tehdään kotimaista kantaisuutta. Se on aina niin kuin arvonnostoarvoinen tapaus Suomessa ja kaikkialla. Seili on tuttu paikka, että me ollaan kyllä käyty siellä saarella. Ja se on kaunis paikka ja hyvin jännittävä juttu. Ja hienoa, että täällä on tehty tämmöistä paikallishistoriaa. Ja mä oon oikein innoissani. Mä tiedän, että tässä on hyvien artistien musiikkia, niin se varmaan on yksi semmoinen hyvä asia, sillä tavalla hyvä, että se on niin kuin mukaan sitten vaan. Voi luottaa siihen, että musiikki on varmaan hyvä. Mä tunnen Seilin saatamaan, käynyt siellä monta kertaa. Ja se on todella ihana, kiehtova, siis se luonto ja arkkitehtuuri ja kaikki, ja totta kai se historiakin. Niin, että mua niin kuin ihan oikeasti kiinnostaa, niin kuin, että myös, että mikä se info on, ja totta kai sitten suomalainen musikaali. No, että nyt tää on se vastaveto niille niin kuin suuren maailman, niin dollarit menee aina muualle ja muuta, niin että onko tää nyt sit se meidän kanta, niin kuin suomalainen, toivotaan. Siis mun mielestä on hienot tekijät, että mä odotan paljon, koska niin Reija Väre on musta koreograafina Nero. Ja sitten Mikko ja Reija on tehnyt ennenkin yhdessä töitä, niin mä oon niin vakuuttunut heidän yhteistyönsä niin kuin hienosta kulkemisesta. Ja sitten odotan uutta musiikkia. Mitä mä aina ollut katsoa pari musikaalia, niin tää musiikki kuulostaa huomattavasti laadukkaamaan. Ja on tosi hieno soundi ja hyvät laulajat.